Moi! Mahtavaa, että olet päässyt tänne asti. Lähdetään katsomaan seuraavaksi, minkä takia just sun pitäisi saada oma tarina tuhansien suomalaisten yrittäjien nähtäville. Meikäläisen nimi on Niko Kaila ja seuraavaksi mä esittelen lyhyesti, mikä on Yrittäjä IO ja mitä hyötyjä on siitä, että sä pääset esille just meidän omaan Suomen suurimpaan virtuaalisen yrittäjäyhteisöön ja mediaan. Yrittäjä IO syntyi tosiaan siitä ajatuksesta, että me kaivattiin Suomeen jotain uutta. Digitaalista ja helppoa alustaa tavoittaa yrittäjiä, keskustella ja pyytää apua. Toisin sanoen, me halutaan auttaa suomalaisia yrittäjiä menestymään. Jo alusta asti Yrittäjä IO on mukana on ollut hyvin laaja kirjo erityyppisiä yrityksiä, niin pienempiä kuin isompiakin. Ja yhdessä me ollaan voitu mahdollistaa paras mahdollinen tuki ja apu suomalaisille yrittäjille. Me tavoitetaan yrittäjää just siellä, missä yrittäjä on. Meidän käytössä on hyvin monipuolinen kirjo erityyppisiä digitaalisia kanavia, johon kuuluu muun muassa yhteisöä, omaa podcastia, sähköpostilistaa sekä toki sosiaalisen median kanavia. Näitä eri kanavia hyödyntäen me tavoitetaan tällä hetkellä jo yli 100 000 yrittäjää joka vuosi. Ilman yrittäjiä ei olisi myöskään yrityksiä. Niinpä me ollaan haluttu tuoda esille erityyppisiä yrittäjiä ympäri Suomen meidän mediakanavia pitkin. Meille on tärkeää näyttää, että me arvostetaan yrittäjyyttä entistä enemmän. Me halutaan tuoda esiin niitä uniikkeja tarinoita, jotka ovat synnyttäneet tähän maahan menestystä ja hyvinvointia. Kun myös sä haluat sun oman tarinan esille meidän mediaan, niin prosessi on tosi selkeä ja helppo. Mä annetaan sulle alkuun ohjeet ja kysymykset, joihin sä voit perehtyä omalla ajalla. Kun me ollaan saatu näihin vastaukset, me muodostetaan luonnos jutusta, joka tullaan jakamaan meidän mediaan. Tässä kohtaa juttuun voidaan totta kai vielä tehdä tarvittavia muutoksia. Kun lopullinen versio on puolin toisin hyväksytty, juttu jaetaan meidän mediakanavia hyödyntäen. Hyvänä esimerkkinä toimii Power Software, jonka palvelut ovat meidän jutun myötä tulleet uusien yrittäjien silmien eteen. Tämä juttu on jo ensimmäisen 3 kuukauden aikana pystynyt tavoittamaan yli 25 000 yrittäjää ympäri Suomen. Kun sä haluat lähteä mukaan, niin tämä meidän mediatoimituksen tekemä valmis juttu just sun yrityksestä kustantaa kertaluontoisesti vain 199 € plus alvi. Ja tähän tosiaan sisältyy kaikki työ, mitä me tehdään, eli sun tehtäväksi jää ainoastaan vastailla muutamiin kysymyksiin, me hoidetaan ihan kaikki loput. Vaihtoehtoisesti me voidaan levittää sun tarinaa yhä laajemmalle yleisölle, tulla tekemään myös video, mikä levitetään meidän TikTok ja muita kanavia hyödyntäen. Ja me hoidetaan tässäkin tapauksessa totta kai aivan koko tuotanto videon kuvauksesta sen editointiin. Jutun jakaminen just meidän kautta on hyvin kustannustehokas ja nopea tapa tavoittaa suurin osa suomalaisista yrittäjistä. Juttu on pysyvä julkaisu, minkä kautta se tuo myös pitkässä juoksussa sulle jo hakukoneoptimoinnin kannalta hyötyjä. Samalla sä pääset rakentamaan omaa uskottavuutta ja henkilöbrändiä, kun sä pääset jakamaan omia ajatuksia tämän tarinan myötä suomalaisten yrittäjien tietoisuuteen. Tämä on myös hyvin aito ja ihmisläheinen tapa viestiä siitä, miten sä voit auttaa just muita suomalaisia yrittäjiä menestymään ja voimaan paremmin. Pistä viestiä sähköpostiin tai soittele suoraan, niin lähdetään katsoa seuraavat askelmerkit kuntoon.